Kattokaa tää jono täällä myös tässä. No ihan tuolta. Ihan tonne. Holy damn. I made it out the hood, 7 years old. Gunshots and sirens. Rapping cause my first beats were gunshots and sirens. Told me no snitching or you would go missing. Niggas drawing blood, call the violence autistic. I remember teachers saying everything was art. Same teacher down talking to graffiti in the park. Ebonics that I speak, got a squinting when I talk. She confused by the way we fuse Webster and Pac. Mad cause I didn't really study a lot. But I quoted every lyric to the albums I cop that. I ain't a killer, but don't push me. Revenge is like the sweetest joy next to getting pussy. 6 years old, I ain't know about the pussy. But I was on the playground daring niggas to push me. And a slick mouth kept me in and out the principal's office. Mama walking in pissed, I was... Tässä on tehtävä Classic Bobby, sitä uutta. Mä olen varmaan kohta kokeilemaan sitä, mitä se näyttää. A show to anything else. That passion, that energy that's in that hall is palpable. It's really hard to explain much. The slaughter at the hand of the tribunals. Yet, when the burning hells were poised to annihilate the world, yet, out of the ashes, Soldier 76, wherever, whenever, he will... Seita tosiaan, että on tämän meidän kanssa tänään. Seita ei ole ollenkaan missään mukana tässä Blizzcon. Tässä OWWC vaikka se ei ole korja siellä täällä. Ja sen takia meillä on tämmöinen erikoisjärjestely, että me mennään tänne alas juttelemaan tai katsotaan vodeja Seitan kanssa. Tiimi tulee tänne ja tosiaan täällä katsotaan vodit ja mietitään mitä tehdään sitten peleissä. Meillä on seuraava vähän harjoitustiin toistuvista. Mä olen mennä tankinappuja. Mun mielestä, jos me halutaan vaihtaa, niin voi fightti, niin se tuntuu vähän pahalta heidekkaan tuota komppia vastaan, sillä on luutia ja meillä on nolla luutia. Mieluummin siinä vaihtaisi kompia kuin toisella. Ei sukaan vaihdetaan mun mielestä. Me tultiin nyt tää ulos tekemään Ylen haastiksi. Noin on tossa on... Timo on tossa Yle äijien kanssa. Tää haastis tulee sitten noin tonne... Mä veikkaan, että Yle kioskin sinne tota Instagramiin varmaan, kun nousi. Mä kysyn uudestaan kautta. Miten Korea kaadetaan? Niin no, se on vaan, että sillä viime hetkillä kummalla sattuu osumaan paremmin tai pelaamaan paremmin, niin se voittaa. Että se tulee olemaan sitä, että suomalaisille sisulla. I'm happy with my dog, Nugetti. It's been awesome to see such a loyal and a great fan base all over the world. It's... Joo. Me nyt tänään hävittiin Kiinalle, mutta ei voi mitään. Musta on se kiva nähdä, että niin kaikilla oli kuitenkin hyvä mieli pelien jälkeen, että niin kuin, täällä ei kellään ollut mikään masennus päällä. Koska ymmärrettiin, että vaikka hävittiin, niin häviö kuuluu niin kuin elämään ja that happens. Ei voi mitään. Virheestä opita. Joo, päästiin hotlaa, maasta vähän uutta sväkää tuot Blitzkoneet. Maastin Badeerin lippistä, maastin Gladujen ja muutama muut Suomi-tiimin lippikset. Ja hieno uuden huppari. So cool. Mä onnistuin pidättäytymään mun budjetissa täällä. Mä en niinku yhtään usko, että se onnistuis. Mut mä tein sen. Ja here I am. Tää on meidän toisen vlogin loppu. Mä pahoittelen, koska mä lupasin vlogin joka päivältä, mut tää on ollut paljon kiireellisempää kuin Koreassa. Ja mä en millään ehdi tehdä mitään niinku
mitä mä olin täällä 4 blogia, niin kuin ei mitenkään riitä aika. Ei millään, koska mä teen kaikkea muuta kuin sosiaalista mediaa täällä paikan päällä. On auttanut tuon noin pelaajia backstagella aika paljon. Mä pistän viimeisen vlogin vähän matkan jälkeen. Se kertoo sit meidän lähdöstä ja sillä ja vaikka nyt toi pelitkin hävittiin, niin kyllä me kumminkin pidettiin hauskaa täällä LA:ssa. Käytiin syömässä vähän intialaista, hyvää safkaa. Tavattiin suomalaiset, tavattiin Serral the man, joka voitti SC2 maailmanmestaruuden tai Blizzconi, mikä se nyt onkaan. Ja mitään 280 tonnia tasku. Niin kuin, onneksi olkoon mies. Se on saanut hyvin tehty. Kiitti kun katsoitte. Ja kiitti kun äänestitte mut tähän Community Leadin hommaan. Tää on ollut kieltämättä mun paras kokemus moneen vuoteen. Ehkä ikinä. Siis tää on ollut niin siistiä, mulla on ollut niin kivaa. Ja joo. Mä toivon, että ensi vuonna pääsen tähän kanssa. Kiitos teille. Kiitti, kun olette katsoneet mun blogeja. Huomenna tulee vielä yksi. Ja jees. Palaillaan. Mo. Lentävä sirkkeli.